meille kauneimmat kasvonsa ja Juha on koko ajan muistutellut, että onhan tämä sitten leikkimielinen kilpa ja tämä ei ole kuule Juha sitä, vaan tämä on täyttä totta. Joo, se siinä mielessä voi olla leikkimielinen, mutta kun säännöt on nyt erikoiset, niin tässä tarvitaankin vähän järkiäkin ja matematiikkaa ja tällaista mielenkiintoinen kisatulo-olohon. Ehdottomasti. Huippua meillä. Olympiavoittaja, 9-kertainen arvokisamitalimies Juha Mieto Kurikasta on vieraanamme. Ja kotikenttäedun turvin täällä Taito Lappi. Hän on haastajana haastanut Juha Miedon halonhakkuukisa. Mitkä Taito ovat tällä hetkellä tunnelmat? Mahtavat. Hyvä. Se tuli kertaheitolla. Kyllä. Joo, Juha sanoi, että hänellä tuli hulivilisonta housu. Mutta täällä tosiaan ollaan komeissa maisemissa. Juha, sinun hiihtourastasi tiedetään hyvin paljon, mutta kyllä Taitollakin on meriittiä. Hänellä oli nimittäin jo 20-vuotiaana poikasena ykköshiihtolaji, sellainen, joka vasta nyt vuosikymmenten jälkeen on tullut olympialajiksi. Tiedätkö, mikä se hiihtolaji oli, Juha? 20-vuotiaana Taitolla. Nyt se on vasta tullut olympialajiksi, Taito harrasti sitä jo silloin. Nimi on Taito, niin kaikva se on joku koululasku. Kourulaskua veikkaa Juha. No melkein se voi siksikin kääntää. Se oli nimittäin naisten 5 kilometrin takaa ajo. Joo, Taito oli siinä kova 20-vuotiaana. Joo. Ja tämä tarina tosi, mitä mä nyt kerron. Kato, silloin, kun mä oon ensimmäisen kerran naisen kanssa ollut mihinä tekemisissä, mä olin 21 vuotta ja 3 kuukautta Suomen rajojen ulkopuolella, niin silloin vitsailtiin, että kun olisi joku nainen tai sellaista vedetään tuossa 5 metrin päässä, niin kaikki ylittää sittensä, niin mähän ottaa mulla, kun 2 metrin päässä peräs tuotaa sitä, ja me yrittäisin pakohon, niin mä pääsisin sillä konstilla lujempaa, että siinä mielessä mä vähän ollaan Taiton kanssa nyt eri kantimissa. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt kun ollaan tässä Havangajärven rantamaisemissa, Juha, tosiaan sinusta tiedetään niin paljon, mutta Taitosta vielä toistaiseksi vähemmän, niin sen verran voin kertoa, että ei hiihto ollut Taitolla ainoa laji. Nimittäin kun katsotaan tuota upeata Havanganjärveä, niin Taitolla on edelleen yksi ennätys tähän järveen liittyen. Nimittäin silloin parikymppisenä poikasena hän täältä Myllyniemestä pääsi kerran tuonne järven toiselle puolelle saatolle. Ja siinä kävi sillä tavalla, että talon isäntä oli aamuyöllä huomannut siellä tyttären aitan kongilla 51 numeron pikkukengät ja hakenut haulikon. Ja Taito lähti kiireellä karkuun tytön aitasta. Ilkosillaan alasti juoksi järveen ja ui, kuvitelkaa hyvät ystävät, ennätysajassa Havangajärven yli aika tasan 15 minuuttia. Annetaan suosio-osoitukset sille huippuajalle. Ja Taiton urheilusuorituksen arvoa vielä nostaa se, että kun hän nousi tänne rantaan, niin hänellä oli kyläläisten verkot puikkarissa. Kyllä. Taito sanoi jo nuorena, kun ollaan vanhoja tuttuja, hän sanoi, että kuule Juhani, hänellä on ollut se miehinen voima niin mahdoton, että hän haikan perällä kantoi joskus miehisen vartensa varassa 10 litran vesisankoakin. Uskotteko? Taito on se minulle sanonut, että sotta se on. Minä kysyin Taito, niin olisi jännä tietää ja kysyä Taitolta, että onko aika tehnyt tehtävänsä. No, minä kuulen Juha, sen kysyin, kun mulle tuli sama mieleen. Mä kysyin Taitolta tässä viime viikolla, kun tavattiin, että kuinka Taito nykyään vieläkö pysyisi, niin Taito melkein kyyneleet tuli silmiin ja sanoi, että voi Juhani kuule enää, ei onnistu, että ei kestä polvet. Mutta se on muuten ihan tosi, nimittäin Taitohan oli pari vuotta sitten Koksassa, sai keinonivelen tuonne. Ja siellä oli leikkaava lääkäri leikkauksen jälkeen sanonut, että kuulkaa Lappi, saitte nyt niin hyvän polven, että sillä te kävelette hautaan asti. Niin Taito oli kiireellä sanonut, että ei se ihan niin hyvä olisi tarvinnut olla, että meillä päin on tapana, että omaiset kantaa sen loppumatkaa. Kyllä Taito on hurja kaveri tässä kyllä nyt Juhalla haastajana, mutta katsotaan kuinka leikissä käy. Systeemi on yksinkertaisesti semmoinen, että minä kaivan nyt taskustani kolikon ja nyt te saatte sitten valita, kumpi ottaa kruunan, kumpi klaavan. Sä saat haastajana valita, otatko kruunan vai klaava. Kruuna, sopiiko se sulle, että sä oot klaava? Kyllä, koska ruotsalaiset on kruunun päältä
Kyllä se sopii. Ottakoon taito kruunu. Mä oon ruottalaiselta kruunupäältä saanut niin monta kertaa turpiin jo. Taito on kruuna. Ja nyt se katsotaan, kun heitetään kolikkoa ja mä lyön sen sun kämmenpäälliseen siihen. Joo, tohon noin. Panna siihen. Noin, kumpi tuli? Se saa päättää asioista eteenpäin. Jos se on Klaava, se on Juha, joka päättää. Se on kruuna. Joo, taito päättää. Taito päättää. Ja nyt Taito, sulla on mahdollisuus valita ihan ensiksi. Haluatko sinä aloittaa tämän kisan vai halkoa toisena? Sulla on nyt oikeus, koska sä voitit arvonnan. Otatko ensimmäisenä vai toisena? Jos otat toisena, niin Juha valitsee itselleen pinon, millä hän aloittaa. Mutta jos sä haluat ensimmäisenä, niin sä saat valita myöskin pinon. Sä otat toisena. Joo, niin se on just oikein, että haastaja tulee perässä. Ja Juha, sulle kävi niin, että sinä saat aloittaa ja saat valita näistä 3 pinosta, minkä valitset. Ja nyt sieltä Jussi Helin pyytää jotakuta kaveria itselleen ja tuo sitten se aluspuun tähän jo paikan päälle siihen lähelle, minkä pinon Juha valitsee. Joo, siellä tulee muuten tikaheiton mestarismies herra Avara Jussin kanssa. Joo, pikkusen on vaativa. Mitkä kohtaa sä haluat? Juha valitsee nyt 3 pinosta, minkä otat. Tällä ikää ei oteta yläpäätä eikä alapäätä, vaan keskelle survaa. No niin, Juha on sitä mieltä, että ei alhaalta eikä ylhäältä, vaan survastaan keskeltä. Hyvä Jussi. Jussi, nyt on semmonen meininki tässä, että sitten kun kisa alkaa, niin tuosta otetaan kilpailupuu, lyödään halki ja tuolle puolelle siirretään vaan. Ja pitkäänhän tässä mietittiin, että tarvitaanko huvipaikalla teräasetta ja kirvestä ollenkaan, kun on noin kovat miehet. Mutta otettiin kirves kuitenkin mukaan tähän halkomatouhuun. Ja kilpailun avaajalle nyt tämän kirveen ojentaa Vaskiveden nuorisosuoran esimies Jussi Helin. Ole hyvä, nyt on juhlava hetki. Joo. Ja nyt sitten vielä, ennen kuin aloitetaan, on tärkeää muistaa, että tuon kilpailukirveen on sponsoroinut Rautiavirrat. Ja se on Fiskarsin kirves. Ja systeemi on sellainen, että minä kaivan taskustani sekundaattor-kalkulaattorin samanaikaisesti, kun Juha laittaa noita formulakuskin sormikkaita käsiinsä. Ja sitten kun minä lasken paikoillenne valmiit niin sitten se alkaa ja kelloni lähtee käyntiin. Ja koko tuo 20 pino. Mutta kerrataan vielä sääntöjä vähän lisää, ettei tule sitten matkan varrella. Jokainen puu pitää sen verran mennä halki, että millään kohtaa ei saa yhtenäinen tuohi jäädä. Eli pitää olla se ei saa niin, että se on puoleen väliin pilkattu. No, ne pitää irrottaa 2 osaan. Se on tässä kyllä tiukka sääntö. 2 osaan pitää irrottaa, kyllä. Ja tässä on nyt sitten, onko Taitolla vielä sääntöihin liittyen kysymistä? Se on nopeuskisa, 20 puuta halki ja tuolle puolelle siirretään. Onko yleisöllä kysymistä kilpailun suhteen? Nyt muuten heittäkää sieltä kaverille, joka kuulee, ja vaikka tännekin asti veikkauksia, mikä tulee olemaan Juha Miedon avausaika tässä. 20 metristä koivupölliä halki. Mikä tulee olemaan se aika? Kuka veikkaa? Pentti, metsäalan miehenä. Mitä veikkaat? Missä keikkuu suunnilleen? Ota huomioon, tämä kirves ei juokse kunnon halkoon. Joo, kyllä. Mitä Pena veikkaa? Vähän ahti 4 minuuttia veikkaa. 6 minuuttia veikataan. 7 joku. Joo, 5. No, katsotaan hyvät ystävät. 2 minuuttiakin tuolla veikataan, kyllä. Nyt sitten kaikki alkaa olla valmista. Upea kesävirrat tapahtuma Vaskiveden Myllyniemessä. Juha Mieto vastaan Taito Lappi. Paikoillenne valmiit nyt. Ja kello lähti käyntiin ja Juha aloittaa. Hänellä on selvä taktinen systeemi. Hän kerää siihen jo valmiiksi. Tässä on Virtain metsänhoitoyhdistys ollut tärkeässä roolissa ja siitä alkaa. Jaha, ja tuosta se lähtee. Ensimmäinen puu halki ja noin se alkaa ja siitä vaan. Joo, se riittää, kun noin on irrallaan, kyllä. Ja siihen menee. Se oli 25 sekuntia, eli siinä laskussa 20 puuta voitte laskea. Se on 10 minuutin karkeasti sanottuna, mutta kunhan tässä iso kurika jätti. Just toi riittää, joo, kun puut on vaan selkeästi erillään. Tuohi saa niitä pitää kiinni. Tässä on sitten jo tätä
hankaluutta. No niin, kelpaa. Ja siellä on kolmas puu, 45 sekuntia. Nyt mennään 15 sekunnin. Ja se kelpaa, kyllä kelpaa. Siinä on joka paikassa on tuohi poikki. Ja sitten onko jo 5. puu? Laskekaa joku, oliko jo 5. puu? Missä mennään? Kyllä, ensimmäinen minuutti pikkuhiljaa täynnä. Tää on 4 minuuttia, Nyt ollaan, kuulkaa, 4 minuutin väliajassa suurin piirtein. Ja Juha Mieto, Kurikan jätti, 9-kertainen arvokisa mitalisti maailman hiihtoladuilta. 5 olympiamitalia, 4 MM-mitalia ja komeasti halkeaa. Paljonko vielä on puita? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 siellä. 1.30 takana, 1.30 takana vasta. Kyllä tässä tulee kova aika. Se on ehdottomasti kyllä Myllyniemen kenttäennätys. Kova on kisat. Näkisittepä hyvä yleisö siellä takarivissä Taito Lapin ilmeen. Hän on vakavana kalpoisena tuossa. Pitelee itkua. Häntä jo kaduttaa, että tulikin tämmöiseen leikkiin lähdettyä. Mutta kuka tietää. Ja Juha hieman huokaisee. Nyt on nimittäin niin paljon iso puu. Nyt on sillä tavalla jaettu, että kummallakin on. Kaikissa pinoissa on näitä tyvipötkyt, mutta halkeaa. 2 minuuttia takana ja jäljellä 2, 4, 6, 8 puuta. Tässä mennään lähelle 3 minuutin huippuaikaa. Kyllä on. Kyllä on. Ja nyt hyvä yleisö, kannustakaa. Te tiedätte, että urheilija saa voimaa, hän saa intoa, hän saa tahtoa ja puhtia. Ja sieltäkö se tulee? Tuo on hyvä. Ja sitten jäljellä on näiden puiden jälkeen 6 enää. Joo. Koivukisassa 6. Miten se on mahdollista? Mutta 6 kappaletta. Ja nyt sitten. Aha, joo, sinä voit mennä juomatauolle, jos et jaksa ilman sitä. Pääseekö rypyväli liian pitkäksi? Mutta Juha ei mene. Hän on urheilumies 2.40. Ja nyt on jäljellä. Muistakaa, 5 puuta jäljellä ja 2.45 on väliaika. 5 puuta ja kannustus on kova, hän kääntyy hevosen kenkään. Hän tulee hevosen kenkään, tämä puu ottaa lujille ja sieltä se menee. 4 puuta, 3 minuuttia takana. Pääseekö hän alle 4 minuutin ajan? Se on kyllä huikea veto. Ja sitten katsotaan. Ja sieltä on 4 puuta, 309 ja ei ole helppo laji. Kyllä on kova laji. Hän tulee. 3 puuta jäljellä. 3 ja nyt on iso asemeni kertaa vedolla. Nyt kannustusta, hän on jo loppusuoralla. Hän lähestyy maalia. Juha Mieto tulee. Hän tekee niin kovan pohja-ajan, että siinä on kyllä kaikilla muilla tänään ihmettelemistä, mutta hän on valmiina maalissa. 3.33. Siinä oli jo Veikko Hakulisen historiallinen aika. Helvetin kova laji on. Mies taistelee. Hän tulee ja siinä se on. 3.41. Huikea aika ja raikuvat suosion osoitukset. 3.41. Juha Mieto, Kurikan jätti. Sitten Messää Jussi, ja tuleeko joku auttelee, tuohon vähän tehdään siihen tila Taito Lapille ja koti. Aina pitää uskoa. Käy. Kyllä, nyt kyllä on. Mahtava on. Henkinen kapasiteetti Taito Lapilla 3.41.85 ja se on ylhäällä, eikö niin? Ja sitten nollataan kello. Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, nyt se alkaa olla ratkaisun hetki. Juha Mieto istuu tuolla ansaittua hengähdystä, kun hänen haastajansa Taito Lappi Virta ja Vaskiveltä on valmiina paikoillenne, valmiit nyt. Ja niin lähti kello käyntiin. Ja Taito Lappi, joka on tehnyt työuransa metsätyömiehenä, tämä on hänelle tuttua puuhaa. Hänellä on sitä voimaa. Hänellä on taitoa muustakin kuin etunimessä ja siitä se alkaa. Tuori noin. Se kelpaa, kun tuohi saa jäädä siihen vielä. Ja nyt kannustusta on kotikylän miehelle. Kyllä on kova. Tuossa on. Nyt taito pitää saada vaan erilleen pikkusen paremmin. Mutta ei mitään, hyvin on Taito väliajassa. Muistetaan, että 3 puuta oli 45 sekuntia ja Taitolla 42 sekuntia takana. Hän on hivenen Juha Mietoa edellä ja siitä se on. Nyt siinä on 1 puu, Taito, tuo sun pitää palata ottamaan erilleen. Älä mene Jussi kovin lähelle, varomatka silloin, kun Taitolla on työkalu kädessä on 5 metriä. Ja nyt on ensimmäinen minuutti takana ja 4 no niin, oikein on. Siinä se on, nyt se kelpaa. 4 puuta. Ja siitä lähtee 5. Ja 1.05. Ja siinä on komeasti. Nyt kun tuon tahdin saa Taito Lappi päälle, niin nyt alkaa tapahtua.
Ja siinä on pikkusen jäävät nuo puut ehkä siinä turhan. Tässä on paljon. Meni muuten vaikea puu ja nyt lähti muuten rytmi pelaamaan. Taito Lapilla. Komeasti hän taistelee. Tämä ei ole, kuulkaa, helppo laji. Sen nyt näkee joka ainoa siellä, että minä veikkaan, että tämän porukan kaksi hurjinta, kaksi kovinta on nyt estradilla. Taito Lappi taistelee 1:41. Siinä on 2 minuuttia aikaa Juha Miedon kärkiaikaan. 2 minuuttia olisi Taito Lapilla. Ja katsotaan kuinka käy. Se oli 3:41. Ja nyt lasketaan montako puuta, kun 2 minuuttia tuokion kuluttua täynnä. Siinä on 2, 4, 6, 8, 10, 11 puuta. 11 puuta on Tälle puolelle. Mitä? Sinne heittää? Joo. Heitä Taito sinne vähän kauemmas tuota Juha Mietoa kohti. Heitä niitä puita puolikiukussa. Joo. 2:12. Joo. Pääasia se on, että siitä... Ja nyt oli jo tikkapaikka. 2:21. Kuinka käy? Riittääkö Taito Lapin puhti? Ja nyt pitää mennä. Nyt pitää katketa tuohen. Heitä ne puut tonne. Joo, ja siellä on kilpailun tekninen johtaja Jussi Helin. Hän on urheilumiehiä. Hänellä on sama puku päällä, joka hänen isällään Taunolla oli jo vuonna 1952 Helsingin olympialaisissa. 2:46. Joo, kelepaa, sanoo Juha. Hei, hyvät ystävät, siellä on 3 minuuttia täyttymässä. 2, 4, 6, 7 puuta jäljellä. 7 puuta. Riittääkö tahti? Se oli 3:41, se oli se Juha Miedon aika, eikö niin, kirjuri siellä? 3:41. Ja nyt on 3:11. Puoli minuuttia olisi Juha Miedon aikaan Taito Lapilla matkaa. Kuinka on? Yleisö vähän huokaa, että ei taida riittää nyt Taito Lapin puhti, mutta saattaa olla, jos hän saa hurjan loppukirin. Ja kyllä tämä on erittäin paha tyvi. Pölkky, erittäin vaikea tyvipölkky, haasteellinen. 3:30 takana ja vielä on 2, 4, 6 puuta. 6 puuta ja nyt on Juha Miedon aika täynnä. Juha Mieto on ottanut voiton tässä. 6 puuta on jäänyt. Taito Lappi ei keskeytä, kuten Päivi Tikkanen Tokion 10, vaan hän jatkaa urheasti loppuun saakka. 4. Mitä? Molemmat tekee kuule ankarasti töitä ja tästä tulee yhtään hiivun loppua kohden, niin kyllä naiset ainakin sanoo, että otan tuon vähän kauemmin kovaa työtä tehdä. Justiin, siellä kuulitte. Juha Mieto, hän on rehti urheilija. Hän sanoo, että Taito Lappi naismaailmassa pärjää varmaan paremmin, koska hän jatkaa pitempään. Ja nyt on 4:30 tuokion kuluttua Taito Lapilla 3 puuta. Ja tämä merkitsee, kuulkaa, sitä, kun Juha Mieto tämän kisan voittaa, että olen menettänyt hyvän monivuotisen ystävän, eli Taito Lapin, koska yllytin hänet tähän kisaan. Mutta mä uskon, että meidän ystävyytemme kestää tämänkin. Taito on mahtavasti taistellut. Ja ei enää olisi kuin 2. Ja minuutti on tällä hetkellä eroa siihen Juha Miedon hyväksi. Ja hän tyylittelee tässä lopuksi. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä tää on vuosisadan kisa täällä Myllyniemessä. Täällähän on ollut muutama vuosi sitten, oli Vaskivesi viikolla männyssä istumisen ennätyskoe. Taina Leppämäki voitti silloin, istui 2,5 vuorokautta tuolla männyssä. Taito Lappi oli siinäkin kisassa mukana, mutta hänellä oli vaikea istua, kun jalat otti aina maahan. 2,5 ja 1 puu vielä Taitoon. Ja nyt, arvoisa yleisö, Taito on tullut loppusuoralle. Viisi 41. 2 minuutin erolla Juha Mieto ottaa tässä kilvassa voiton. Onneksi olkoon maalissa 5-5-3. 5-5-3. Hyvät veljet, nyt saatte istahtaa sinne hetkeksi. Nimittäin
korvakuulokkeeseeni tulee tieto, että kansainvälinen Halonhakkuuliitto on kelpuuttanut tähän kisaan vielä villillä kortilla yhden kilpailijan. Joo, hän on Aulis Lappi. Aulis Lappi, villillä kortilla, ylimääräinen kilpailija. Istukaa Juha ja Taito sinne. Ja Aulis, sinulla, tuu tuonne vaan, siirtäkää sieltä se yksi tuolta ja Aulis Lappi tulee. Mitä sulla siellä? Ai niin, ne saappaat, joo. Ei muuta nyt Aulis, kuule, pistä saappaat jalkaa. Tässä on nimittäin Aulis Lappi villillä kortilla vielä tässä lopussa, koska meillä on upeasti kilpailuaikaa jäljellä. Mika ja Turkkamali aloittavat noin 15 minuutin kuluttua jälleen sen mainion musisoinnin. Ja sitten jatkuu myöskin meillä kenttäpeleistä tikanheitto. Ja kello 20 on myöskin täällä palvipossu tarjoilu alkamassa. Oliko se Jussi niin, että 10 annos? 10 annos, siinä on iso salaatit ja iso annos palvipossua 10. Se on ehdoton upea tarjous. Tänään käyttäkää sitä hyväksenne. Se alkaa sitten hetken kuluttua, kun tässä kisa on ohi. Meillä on myöskin palkintojen jako sitten tuossa Mika ja Turkkamalin laulusetin aikana. Ja silloin saamme silmiemme eteen Juha Miedon, Taito Lapin ja mahdollisesti kilvan voittaja. Nyt pitäisi kyllä Aulis pistää kenkiä jalkaan, kello käy nimittäin kaiken aikaa. Aulis! Hetkinen, nyt tulee Joo. Jaa, mikäs kritiikki täällä? Joo, täällä kansainvälisen Halonhakkuuliiton komissiossa on, tää on ratkaistu äänin 3-2. Tämä, että Aulis Lappi pääsee tähän mukaan. Mutta nyt on Aulis semmoinen kisa tämä, että 5 halotun puun jälkeen, jos on mennyt minuutti aikaa, niin sinun pitää lopettaa. Mutta jos sä oot ennätysajassa, niin saat jatkaa. Niin se on. Se on tosi meininki. Kyllä. 5 ensimmäistä puuta, jos menee minuuttiin, niin sitten saat jatkaa. Silloin sulla on mahdollisuus voittaa Juha Mieto, voittaa Taito Lappi. Joo, mutta nyt pitäisi kyllä vaan pistää äkkiä jo kenkiä jalkaan. Momento sanoo täällä Aulis Lappi, jolla on hyvin suomalainen nimi, vaikka toi kieli on pikkusen tommoisen espanjalaiseen, että vähän niin kuin painostava. Ei mitään, nyt sitten Jussi Helin. Nyt muuten olkaa tarkkana sieltä, että jos sattuu, että kirves lentää, että mihinkä päin että löytyy hyvä kilpailukirves tuolta. Nyt Aulis pidät tiukalla otteella siitä. Muista, että 5 puuta pitää mennä minuuttiin. Muuten kilpailu keskeytyy. Joo. Aha, Aulis. Sen takia, että se on direktoraatin sääntö. Nyt sä voit aloittaa pikkuhiljaa. Joo. Ja nyt alkaa olla kaikki valmista. Minuuttiin 5 puuta, niin sitten saat jatkaa. Ja siitä se alkaa. Joo, ne on jo halottuja, älä niiden kimppuun enää. Joo, tässä vaiheessa iltaa saattaa olla pientä epäselvyyttä joillakin kilpailijoilla, että joo, no niin, ja kaikki valmiina. Joo, kirves on miehelle paikoillenne valmiit. Nyt! Ja muistakaa, ensimmäinen minuutti, jos Aulis Lappi halkaisee 5 puuta ensimmäisen minuutin kuluessa, hän saa jatkaa. Mutta ellei, niin sitten virallinen tulos julistetaan. Virallinen tulos julistetaan. Ja nyt täällä näyttää, yleisössä kuuluu pientä kohinaa, vähän niin kuin siihen suuntaan, että ei oikein. Siellä on muun muassa Vaskiveden teräskantoja, Tauno Numminen ja Hilkka Numminen seuraavat tässä. Nyt on nimittäin 40 sekuntia mennyt ja nyt pitäisi. Riittääkö, meneekö ensimmäiseen minuuttiin 5 puuta, Aulis? Ellei mene, onko ne Jussi kelvollisia puita? Ei ole vielä halki kaikki. Joo, ei ole vielä. Nyt, onko Kaja, mutta siinä on 1 vielä ja aikaa on mennyt 50. Ja nyt on minuutti täynnä. Valitettavasti Aulis, ei riitä. Hyvä oli veto. Kiitoksia. No.
Älä heitä sinne asti. Joo, no niin, ja nyt tässä sitten. Joo, tää oli nimittäin semmonen sprinttimahdollisuus.